Ville Valorinta, Ecompter-nimisen palvelun perustaja. Ja Ecompter on alun perin ollut hiilijalanjälkilaskuri hotelleille ja se on siitä nyt sitten vähän jalostunut niin, että me puhutaan tästä ympäristöviestinnän sovelluksesta, jossa se hiilijalanjälkilaskuri on edelleen siellä ytimessä. Yksittäiselle hotellille eli meidän asiakkaalle, niin merkitys on se, että he pystyvät tämän meidän palvelun avulla viestimään tätä ympäristövastuullisuuttaan. Kertomaan, että he ottaa ympäristön huomioon, he on avoimia, he kertoo hiilijalanjälkensä ja kertoo myöskin siitä, mitä he tekee ja minkälaisia tuloksia he saa aikaan. Ja sitten ehkä niin kuin yhteiskunnallisella, tai nykypäivänä puhutaan systeemitasosta, niin vaikutukset, ainakin me haluttaisiin nähdä, että ne olisi sellaisia, että sitten hotellille tulee paine parantaa sitä omaa toimintaansa, koska asiakkaat alkaa saamaan tätä tietoa ja vertailee ja ehkä jonain päivänä käyttää tätä ympäristönäkökulmaa jopa päätöksentekokriteerinä, kun hotellia valitaan. Markkinatarve on se, että ympäristöasiat on noussut tärkeiksi ja niiden merkitys kasvaa koko ajan ja hotelleillakin on tarve viestiä niistä asioista asiakkailleen, osoittaakseen omille asiakkailleen, että nämä asiat on huomioitu ja niiden eteen tehdään töitä. Mutta vastaavasti tällä saavutetaan myöskin kustannussäästöjä, koska jos hiilijalanjälkeä pystytään laskemaan, niin se tarkoittaa käytännössä, että silloin sähkön, veden, lämmityksen kulutusta pystytään pienentämään ja silloin se hiilijalanjälki pienenee, mutta samalla pienenee kustannukset. Eli tässä on ihan suora liiketoiminnallinenkin hyöty. No, Tekesin asiantuntijoilla on ollut se rooli, että he aikanaan ohjasivat tätä fokusta meidän hankkeessa ja projektissa oikeaan suuntaan. Täsmennettiin sitä, mitä lähdetään tekemään. Ja en voi väheksyä sen merkitystä, että Tekesin kaltainen organisaatio myönsi sen avustuksen. Niin se tarkoitti, että jossain muuallakin kuin meillä itsellä uskottiin tähän hankkeeseen ja tämmöisen palvelun markkinapotentiaaliin. Että se antoi itseluottamusta tietysti merkittävästi. Palvelu on alusta asti rakennettu niin, että tavoitteena on levittäytyä kansainvälisesti. Meillä on nyt niin sanottu proof of concept täällä Suomessa ja lähialueilla ja nyt ollaan juuri kansainvälistymisen kynnyksellä, että ensimmäiset asiakkuudet on jo tuolta vähän kauempaakin Euroopasta. Mutta ilman muuta meidän tavoite on olla kansainvälinen yritys muutaman vuoden päästä. Ehkä suurin haaste on ollut se, että tämä aihe on edelleen aika uusi. Puhumattakaan silloin vielä 3-4 vuotta sitten, jolloin tätä tehtiin, niin me jouduttiin ensimmäisenä myymään se aihe, sen jälkeen luomaan kysyntä ja tarve ja sitten vielä myymään se palvelumme. Eli me jouduttiin niin kuin täysin umpihangessa tarpomaan monessa paikassa, mutta se oli myöskin mahdollisuus, koska me silloin nähtiin, että mihin suuntaan tätä kannattaa viedä ja ollaan ainakin ensimmäisenä liikkeellä. Teknisesti totta kai mallintaa tämmöiset hiilijalanjälkilaskentakaavat semmoiseksi järjestelmäksi, joka on skaalautuva ja niin kuin hotellien itsensä käytettävissä, helppokäyttöinen, niin asetti tiettyjä haasteita, mutta ne ahkeralla työllä niin ne kaikki ratkesi. Me tunnistettiin silloin, kun me alettiin tätä projektia suunnitella, tunnistettiin se, että esimerkiksi lentopuolella, isoilla lentoyhtiöillä alkoi olemaan päästölaskurit nettisivuillaan, mutta hotellipuolella ei ollut läheskään niin paljon liikehdintää ja viestintää tältä alueelta. Yksittäiset toimijat toki raportoivat hiilijälkeä tai muita ympäristöasioita, mutta monilla hotelleilla ei ollut mitään sillä alueella ja tunnistettiin, että tämmöisenä palveluna myytävä, helppokäyttöinen, edullinen ratkaisu, niin sille voisi olla iso markkina.